sisältö. Mun mielestä sulla on kaunis vartalo. No hyvä, musta tuntuu, että sun pitäisi kirjoittaa se sana nyt. Mun mutsi ei ollut mun mutsi. Ja jos mun pitäisi valita toinen, mä valitsisin sut. Voi kulta pieni. Jos mun pitäisi mennä naimisiin, mä naisin sut. Kukaan ei nais mua. Mä naisin. Se ei käy. Mä en ole vielä koskaan suudellut tyttöä. Vielä sä suhtelet. En mä suutele, jos se on sä. Mutta kun mä en ole sellainen, niin kuin tyttö. En. Mutta ei se mua haittaa. Mulla haittaa. Mut ei mua. Kuule, jos mä aikoisin suutella tällä kertaa, enkä mä aio, mutta jos, niin se olisi sä. Meikä hinta? Varmasti. Jos.